Heippa kaikille! Mitäs teille kuuluu näin uuden vuoden kunniaksi 2021? Mulle kuuluu ihan okta, ei mitään sen kummallisempaa, mutta ajattelin tulla tänään tosiaan testailemaan uusia meikkejä. Se joissa on myöskin vähän vanhoja meikkejä, mutta uusia meikkejä, joten aloitetaan. No niin, tässä on kaikki meikit, mitä mä nyt kokeilen. Tässä on uusia ja tässä on vanhoja meikkejä, mitä mä nyt ajattelin testata sitten. Okei, eli ensimmäisenä tehdään tää perusjuttu. Eli pistän pannan päähän, niin nähdään tehdä jotain. Näin. Mulla on peili tässä, näin. Yritän mahdollisimman hyvin näyttää teille, mitä mä teen. Kattokaa, mulla on ripsien pidennykset tällä hetkellä. Tosiaan ripsien pidennykset löytyy. Kävin näyttämässä tuossa joululoman aikana. Ja uusi meni hyvin rauhallisesti. Rakettaja paukutellessa poikaystävä ja kavereiden kanssa ollessa sitten ja näin, mutta aloitetaan tämä. Eli mä testaan nyt tällaista Shein Vitali Day Cream, eli Lidlin päivävoidetta. Näytetään kauheasti testailu, mutta katsotaan, tää on siis tän näköinen purkki. Ja tää on tän näköinen tää sisältö. Muistaakseni tää oli aika paksua. Mieto tuoksu. Tää on kunnolla. Näin. Täytyy varoa noita ripsiä. Ripsiä varoa. Joo. No niin. Aika paksua tavaraa tää tuntuu olevan, mutta tuoksu on ainakin ihan hyvä. Lähtikö multa ripset? Ei lähtenyt ripset. Mua pelottaa, että mun ripset lähtee irti, mutta joo, tämmönen oli Lidlin päivävoide. Tykkään. Tälleen ihan ensimmäisiä kertoja, kun testailen tätä, niin sanon, että tää on ihan hyvä. Tää tosiaan on hoitava ja tehokkaasti kosteuttava päivävoide. Kyllä. Levitän voidetta aamuisin ja tarpeen mukaan puhdistettu kasvoille, kaula ja dekolteelle. Soveltuu myös meikkipohjaksi. Joo, mutta mä käytän tätä nyt pelkästään päivävoiteena, vaikka tämän voisi käyttää meikkivoiteenakin, mutta joo. Tämä antaa sitten hetken aikaa vaikuttaa. No niin, nyt alkaa tuntua sieltä, että kosteusvoide on imeytynyt, joten laitetaan primeri. Käytän tämmöstä Giorgani Gold primeria. Tää on mulla uusi juttu, mä en ole ennen käyttänyt tätä. Tiedän miten tää toimii, onko tää nyt primeri. Youthful Revenge Elixir Primer. Eli tulee tää toi primeri olla. Tollasta. Ja kasvoille levitys. Noin. Tuntuu ihan kivalta iholla. Tässä on mietotuoksu. Mietotuoksu. Joo, tämmönen oli uusi kokeilu primerista. Oletteko te ennen kuullut tällaisesta Giorgani Cold olevasta primerista? Mä ostin tän kirpparilta, tai Facebookin kirpparilta, käyttämättömänä tosiaan. Ja tää ei maksanut parikymppiä ehkä maksoin tästä. Mut joo, kuitenkin. Ja tää Lidli, tää maksoi ehkä about 3 €. Joo, mä en ihan tarkkaan muista näitä, mitä nää kaikki on maksanut, mutta se nyt ei haittaa mitään. Sitten odotellaan, että tää
primeri vaikuttaa myöskin. No niin, nyt alkaa myöskin tuntua siltä, että primeri on imeytynyt, niin siirrytään meikkivoiteeseen. Ja mä käytän nyt Tarteen Face Tapein tällaista meikkivoidetta. Tää on aivan söpön pieni. Tää oli sävyssä 22N Light Neutral. Tätäkään mä en ennen käyttänyt. Tai on mulla Tarteen meikkivoidetta ollut, mutta juuri tätä ei ole. Toivottavasti tää sävy on oikea. Pistetään vähän kerrallaan ja näin, niin pistän vähän se kerrallaansa. Tummalta vaikuttaa. Levitetään sitä sitten. Mulla on uusi sienikin, niin tää on vähän kankea. Mä ajattelin, että uusi sieni olisi paikallaan, mutta mun edellinen on ihan likainen ja kaikki. Niin ajattelin kokeilla uutta sientä. Mitäs mieltä te olette tästä meikinvoiteesta? Näyttää kyllä ihan hyvältä. Kimmo meni nyt jotain. Tähän sinne meni. En tiedä. Joo. Simossa on jotain roskaa, mutta se nyt ei haittaa. Näin. Itse asiassa tää meikkivoide näyttää ihan hyvältä kyllä kieltämättä. Vai ootteko te samaa mieltä? Mun mielestä tää on ainakin ihan kiva. Kiva. Tarten meikkivoiteita muutenkin tosi hyviä. Ootteko te käyttänyt ennen Tarten meikkivoiteita? Mä maksoin tästä jonkun kympin, koska mä ostin tämänkin käyttämättömänä Facebookin kirpparilta sitten. Ja sit siirrytään concealeriin. Vanha tuttu concealer Fit Me 08. Paras concealeri. Paras concealer. Tiedän mikä tässä on, mutta mielestäni tämä on vaan hyvä concealer. Mikä on teidän lemppari concealer? Olisi kiva kuulla myöskin niitä, että mikä on teidän lempi concealeri? Näettekö te mitään, mitä mä teen tässä? Toivottavasti. Joo, kyllä te taidatte nähdä. Joo. Näin. Ei mun mielestä kyllä hullummalta näytä tää meikkipohja kyllä. Sitten otetaan puuteria. Eli mulla on Essence Mattifying Puuter. Tää on jo tullut monta kertaa. Tää on ihan kiva puuteri. Mä ennen käytin siis kivipuuterina sitä Tony Moolin puuteria, mutta se loppui multa, niin mulla oli äkkiä pakko ostaa joku uusi puuteri, joku. Ja muutenkin haluaisin testata muita puutereita kuin pelkästään sitä Tony Moolia, mutta tää oli ihan kiva löytö. Sitten tehdään kulmat.
Ennen mä käytän kulmaa, se on Pretin tätä kulmaa väriä. Ensin mä harjaan mun kulmat näin. Sitten mä otan väriä ja alan laittaa sitä tänne. Toivottavasti te näette jotain. Kyllä te näette. Joo. Sitten ei aina tule ihan symmetrisiä, mutta onko siellä nyt sit niin hirveästi väliä, että tuleeko siitä symmetriä? Aika symmetriset tuli kyllä. Joo. Kivat tuli. Kivat kulmat. Näin. Tälleen mä teen mun kulmani. Jos on tullut uusia katsojia, niin sen takia mä näytän nyt nämä vaiheet tässä myöskin. Sitten. Mitäs sitten? Sitten siirrytään silmämeikkiin. Okei, eli nyt siirrytään silmämeikkiin. Mä käänsin vähän kameraa, koska toi näkyy tuolta toi mun ovi, mutta mitään. Eli mä käytän Urban Decay eyeshadow primeria. Ja onks teillä jotain lemppari primereita? Siis niinku eyeshadow primeria tarkoitan. Että onko jotain primeri suosikkeja? Olisi kiva kuulla, niin voisi ehkä testata sitten. Mut joo, mitäs me aletaan tehdä? Mulla on uusi lumiväripaletti. Too Faced Chocolate Bonbons. Ja tää tuoksuu suklaalta. Tää on siis tän näköinen sisältä. Aivan ihania juttuja. Tähän mä aloittaisin tekemään. Taidan aloittaa tolla sävyllä. Toi on Divinity sävy. Mä aloitan sillä. Tällä vaaleella sävyllä. Vaaleella sävyllä ja laitan sitä tänne luomivakoon. Näin. Toiselle puolelle sama juttu. Noin. Nyt mä oon laittanut luomivakoon sellaista. Mitäs me sitten laitettais? Sitten voitais tehdä toi perus concealeri. Concealeria sitten tuonne. Joo, mutta mitäs teillä on lähtenyt uusi vuosi käyntiin? Olisi kiva kuulla, miten on lähtenyt käyntiin. Mulla itsellä lähtenyt ihan okosti käyntiin tää näin. Joo, mitäs me sitten tästä paletista otettais? Tehdäänkö vähän tummempaa tonne nurkkaan ja laitetaan vähän vaaleampaa tonne vai mitä me tehdään? Kivelliho on tossa. Joo, pistetään vaikka tuota sävyä. Ja sitä vaikka ihan. Se ei meinaa tulla. Sitä sormi.
Charmin tämmöstä vaaleet väriä. Matto väriä. Matto väriä ainakin laitetaan. Noin. Sitten. Tuossa. Pitäisikö vähän tummentaa pakoo vähän tuossa. Milläs me tummennettais sitä? Otetaan vaikka toi sävy, mosha. Ja näin. Otetaan sellaista peiliä avuksi. Mä näen vähän. Tummennetaan vähän missäs tässä on se tossa? Ja sama toiselle puolelle. Sitten voitaisiin laittaa. Mä huvittaa vaaleanpunainen cotton candy. Toi. Sormi. Ja sitten tohon luomelle. Luomelle sitten vähän vaaleanpunaista. Vaaleanpunaista. Näettekö te mitään, mitä mä teen? Toivottavasti näette. Noin. Nyt se näyttää tuolta. Jos vähän tummennetaan vielä. Vielä vähän ulkonurkkaa. Pistetään. Mitäs me laitettais? Pistetään jotain. Pistetään tuota. Sitä sitten. Haluan vähän tummentaa. Anteeksi, kun mä en puhu mitään, mutta mä en pysty samaan aikaan hirveästi puhumaan. Vähän tänne. Alaluomellekin. Aha. Lipsi putosi. Yhdistetään näitä vähän. Mitäs mun häivytyssivellin on? Häivytyssivellin. No niin, kattokaa, se meni rikki. Mun häivytyssivellin meni rikki, mutta ei kai tässä muu auta. Muu auta sitten. No niin, se meni paskaksi. No, ei se mitään.
Joo, tämmöinen leikki. Tuliko on tästä liian tumma? Mitä mieltä te olette? Tummaa ja vaaleanpunaista. Sitten taas vähän lisää sitä vaaleanpunaista. Lisää vaaleanpunaista. Kyllä. Se näyttää tuolta. Aika kiva mun mielestä. Mitäs mieltä olette? Mielestä se tuli aika hyvän näköinen. Sitten ripsiväri. Alaripsiin. Onpas tää nyt vaikeeta. Näettekö te mitään, mitä mä teen taas? Näette, mitä teen? Jos teillä on alkanut koulut jo. Meillä alkaa huomenna. Ja tosiaan huomenna alkaa koulu. Toivottavasti nyt näette, mitä mä teen. Joo, siinä olisi lipsivärit laitettu ja luomet. What's next? Sitten poskipuna. Vuoro. Mulla on Laveran poskipuna, mitä mä käytän tosi paljon. Mun lemppari. Lemppari poskipuna. Sitten tietysti highlighteri mun lempipaletistani. Joo, ja sitten lopuksi setting spray. Pistetään rillit päähän. Nähdään jotain. Joo, aika kiva. Sitten valitaan vielä huulipuna. No niin, tällainen on valmis meikki. Sitten mä laitan vielä huulipunaa. Mä laitan Mia Milano Makeupin huulipunaa. Huulipunaa ja tai ihan tämmönen, ei niin tumma, mutta kuitenkin. Näin.
Se tuli aika kiva meikki loppupeleissä. Pääsen hetken aikaa kuivua, niin mä ajattelin laittaa vielä huulikiiltoa siihen päälle. Niin kertokaa mulle teidän kuulumisia ja kaikkea muuta mahtavaa. Te olette odottanut tätä videota. Ihan kiva juttu ja näin. Että mä ajattelin nyt sitten, että kun mulle tulee 400 tilaajaa täyteen, niin mä teen jonkun spessuvideon. Saa ehdottaa spessuvideoita, mitä mä teen. Mietin, että mä tekisin Q ja A-videon, mutta kaikenlaisia videoehdotuksia saa ehdottaa mulle, mikä olisi tosi kiva spessuvideo. Sitten kun mulla tulee se 400 tilaajaa täyteen, niin luvassa on spessuvideo, joten tilatkaa mun kanavaa. Joo, mut laitetaan vielä tätä huulikiiltoa. Tää on siis Lidlin huulikiilto. Tämmönen vähän rusahtavan väline sopii tähän. Näin. Kyllä. No niin, nyt on tällainen luukki nytten tehtynä. Mitäs pidätte mun meikistä ja luukista ja muutenkin? Millainen meikki oli? Kertokaa. Mä oon ihan rakastunut tähän uuteen lumivääripalettiin. Too Faced Chocolate Bonbons paletti, koska tää vaan tuoksuu hemmetin hyvältä. Ja mä haluaisin kertoa näistä uusista. Eli aloitetaan täällä Shein. Tää oli tosi kiva. Tuoksu oli miellyttävä. Koostumus aika paksua tavaraa, mutta ihan hyvä. Tää ei ollut kuin sen 3 euroa Lidlissä. Et jos tykkäätte Lidlin tuotteista, niin testatkaa tätä päivävoidetta. Sitten uusi juttu oli tää Tarte Face Tape sävyssä 22N Light Neutral. Ei ollut yhtään huono mun ihonsävylle, että mun mielestä tää niin sopi mun ihonsävylle todella hyvin. Että oli hyvä löytö Facebookin kirpparilta, käyttämätön, joten mitähän tää maksoi, olisiko tää ollut 10 kenties, en ihan tarkkaan muista. Mutta sitten tää luomiväripaletti, tää oli 20, ja sitten tää primeri. Tää oli tosi kiva tää primer. Mä tykkäsin tästä primerista. Tää oli ehkä kans joku parisenkymppiä maksoin tästä primerista sitten. Ja mitäs muuta uutuutta mulla oli? Ei mulla sit ollut muita uutuuksia tällä kertaa. Että. Mutta ihan kivat uutuudet meikit oli ja näin. Että yksi uutuus, minkä mä sain niin postissa, niin oli tää ihana laukku, eikö ole ihana, niin tästä tulee mun valulaukku, koska katsotaan, tää on tilava, en mä tullut saa tonne, mutta tässä on taskuja hyvin ja tää toimii, tää on H&M:n laukku, tänään tämänkin ostin kirpparilta, Facebookin kirpparilta, hintaan 10 euroa muistaakseni. Plus postikulut. Ja tää on tosi ihana. Tästä tulee uusi koululaukku. Tulee varmastikin hyvin käyttöön. Ja näin ollen. Mutta semmosia uutuuksia oli. Ja ei sen kummempaa sitten, että kiitos kun katsoit videon ja mitä mieltä olit mun meikistä. Mitä mieltä olit mun uusista meikeistä ja näin, tilatkaa mun kanava tosiaan, että saan tehdä sen spessuvideon. 400 tilaajaa täyteen, niin tulee spessuvideo. Kuten sanoin jo, heittäkää
kommentti ja kertokaa, millaisen spessuvideon haluatte tehdä, niin minä toteutan sen sitten. Kiitos, kun seuraat minua ja lukekaa mun blogia tosiaan. Seuratkaa mua Instassa ja kaikkialla muulla, missä mua nyt voikaan seurata sitten. Ja muuhun saa ottaa aina yhteyttä Snapchatin kautta tai Instagrami tai Facebookin kautta, jos kiinnostaa ja näin ollen. Mutta tässä oli meikkivideo tällä kertaa, uusien meikkien testailuvideoita ja näin ollen. Mutta kaikille ihanaa loppuviikkoa tai viikkoa tässä sitten, koska nyt sitten katsotte vaan tämän videon ja näin. Mutta että jes, kiitos ja nähdään ensi videolla. Hei hei!